sitä ei tullut ja sitten kului vuosia ja vuosia ja se jäi ihan kauas. Mä muutaman kerran yritin, eikä se yhtäkkiä varsinainen paperi oli niin kaunis, että mulla ei ole mitään oikeutta ruveta sotkemaan sitä. Se meni niin kuin, eli se oli valkoisen paperin kammo ihan puhtaasti. Sitten mä niin luovutin siitä. Sitten muutettiin laulukkaan, mä tapasin Markun. Sitten mä kerroin teidän Pepin Varpajaisessa. Ja mä kerroin tämmöinen tilanne. Markku sanoi, että jossain vaiheessa voisi ruveta katsoa, jos piirrettäisiin tai aukastaisiin solmua. Sitten siitäkin kuului vielä 6-7 vuotta. Nyt se on pakko aloittaa. Nyt on aikaa ja nyt on mahdollisuutta. Mitä sulle? Joo, käy. Sitten alettiin piirtämään. Mulle aina hyvä kuva oli sellainen, joka on näköinen. Johon isäni sanoi, joka on tämmöinen harrastajamaalle, sanoi, että no, kamera on kyllä keksitty. Mutta mä olin silti sitä mieltä, että hyvä kuva on näköinen. Ja kysyin, mikä edes on hyvä. Tai kuva on kuva, mutta mikä on hyvä, niin sekin on kadonnut jo nyt 1,5 vuodessa. No, sitten ruvettiin piirtämään, niin mä sanoin, että mun on pakko saada malli, koska ilman mallia ei voi piirtää näköistä. Mä sanoin, että ota mallista. Tossa on malli, mikä tahansa. Sitten mä rupesin piirtämään sitä. Markku kyllästyi aika nopeasti. No, hän keksii itselleen tämmöisen, että piirtää nyt pienessä mallista, niin hän ei katso, mitä hän piirtää, vaan se katsoo mun kättä ja tekee koko ajan kaikki samat liikkeet. Ja se on se algoritmi. Ja niitä on täällä 5-6 tämmöistä algoritmikokeilua erilaisia. Tuolla esimerkiksi toi on, siinä on niin kuin 4 ihmisen. Tässä on mukana ollut muutamissa kuvissa parhaimmillaan 4 ihmistä, tai tuossa tapauksessa oli 5, koska yksi oli malli. Mä en ole piirtänyt sitä niin kuin ihmisen näköisintä. Peter, missä Peter? Joo, tässä. Liian lähellä. Tiedän lyhyesti, että nyt ollaan siinä tilanteessa, suurin osa näistä on sillä lailla, että ei ole enää mitään malliakaan, vaan todetaan vain ihan tyhjästä sen, kun lähtee tekemään. Tämä näyttelyn nimi on Sepäse. Ja se tuli siitä, että se on tässä. Markku kirjoitti, aloitti tekemään tästä sotkemaan. Sitten se kirjoitti yhtäkkiä, se on se alkupiste. Et ilman sitä alkupistettä, eli lähtöä, ei voi syntyä yhtään mitään, vaan jää vaan valkoinen paperi. Mutta sitten kun se on tehty, sitä voi ruveta varjoimaan, rakentelemaan ja se tuottaa uutta ja uutta ja uutta. Ja mä kirjoitin sitten sepä se, kun mä sanoin, että sehän se on. Sitten näyttelyn nimi on tämä. Ja tämä on näyttelyn kallein taulu. Ei ole. Eikä. Sokrates peili. Joka on taulu myös, on kallein. Joo. Mä olen jo hyvin vapaa piirtäjänä. Siis tulee mitään, mulla ei ole hyvä eikä huono. Se on vaan niin kuin nautinto. Sitten tämä koko matka on ollut semmoinen meidän keskustelu. Mulle nämä on niin kuin päivä, tai meillä varmaan. Nämä on päiväkirja. Kyllä on, joo. Et mä muistan kaikki keskustelut. Aina mä katson että ai tossa puhuttiin siitä ja juuri se oli mielenkiintoista. Tämä on itselle tärkeä. Teillähän näin ei mennä. Mutta vastataan. Ei, se oli vitsi. Huonoa, minun huono huumori. Joo, toi Vesan ehdotus siitä, että lallukkalaiset taiteilijat voisivat tehdä jotain yhdessä, oli tämmöinen tämmöinen niin kuin aloitus tälle koko projektille ja sitten sitä vaan lähdettiin sitten tekemään. Mä oon semmoinen suorittava ihminen, että mä en halua jäädä hirveästi pohtimaan asioita, että mä vaan rupesin sitten tekemään. Sitten ruvettiin vaan tekemään ja sitten mikä mulle oli yllättävintä, että mitä kaikkea mulle aukeni tässä prosessissa. Siis ihan toisenlainen, että mä rupesin luopumaan manereistani ja ilmeisesti Vesa myöskin. Ja se on ollut mulle ihan hirveän tärkeää oikeasti. Varsinkin kun oli aika dramaattiset tilanteet, elämäntilanteet tuossa viimeiset 1,5 vuotta minä aina tätä tehtiin. Ja tää oli niinku sellainen jonkinlainen pelastusrengas mulle. Tästä mä pystyin pitämään kiinni, kun mistään muusta ei pystynyt pitämään kiinni. Ja tähän liittyy myöskin toi Peter, eli kun tähän niinku
tähän piirtämiseen, tähän käsillä piirtämisen juttuun, niin kun rupesi liittymään asioita, joita me tehtiin Peterin kanssa. Meillä on siis semmoinen, tai mulla on semmoinen iso tilaustyö, jossa Peter on mukana, jonka prosessointiin Peter lähti mukaan siis tosi naastasti silleen, vähän samalla tavalla kuin me lähdettiin Vesan kanssa siihen piirtämisprosessointiin. Me ollaan tehty Sokrateen peiliä ihan samalla samantyyppisellä prosessilla kuin näitä piirustuksia. Ja tämä on ollut siis aivan huikea uusiutumismatka mulle. Ja mä en voi kiittää näitä kollegoja tästä mahdollisuudesta. Ja myös galleristeille, joka tarjosi meille tämän tilaisuuden, että me saadaan olla täällä esillä. Niin galleristi tulikin paikalle kyllä. Jaha. Ja sieltähän nyt puhutaan. Missä se on? Joo. Siellä! Terveys ja onneen kovasti. Joo, kiitos. No Peter. Joo, oikeastaan hyvin pitkälti monella tapaa samalla linjoilla niin kuin se siinä, niin kuin, että ainut niin kuin siinä mielessä mun mielestä ainut taiteilija tässä huoneessa, joka näyttelytää niin kuin ihan oikeasti on, niin on Marko. Että minä ja Vesa ollaan oltu tässä niin elämäntaiteilijoina mukana ja omilta aloillaan taiteilijoita. Mutta ei niinku kuvataiteessa. Ja siinä mielessä niinku tultu niinku Vesan kanssa todella vieraille vesille, kun yritetään mitään tämän tapasta. Joo, mäkin olen ihan vieraille vesille. Mä en ole ikinä tehnyt mitään. Niin, mutta siis nimenomaan just sitä, että siinä mielessä mä yhden just niinku näihin juttuihin, että se on niinku, että ollaan monella tapaa niinku rikottu niitä tunnereita, niin kuin sanoit, ja siihen, mihin on tottunut ja minkä hyväksyy todeksi ja minkä hyväksyy epätodeksi. Ja niin kuin rikkoa niitä omia rajojaan enemmän. Ja samalla niin kuin etsi itseään ja tuoda sitä esille. Ja tossa, niin kuin, vaikka mä en ole hirveästi tässä niin kuin suurimmassa osassa näitä teoksia ollut mukana, niin kuin yhteisissä niin kuin yhteisiä keskusteluita ja yhdessä niin kuin samaan aikaan tehty niitä osittain. Ja se niin kuin piirtäminen sinänsä niin paljon kokemusta, vaikka niin kuin on piirtänyt niin kuin näistä suurimpaa osaa, vaan enemmän piirtänyt sitten niin kuin algoritmien osalta, jotka näkyy siinä Sokrateen peilissä, joka on siellä taustalla. Se on niin kuin enemmän sitä niin kuin ajatusten piirtämistä, että ne piirretäänkin kuvioina ja tulee sitten esille, ei niin kuin suoraan käsien kautta, että se jälki ei tule siihen suoraan. Ja sitten enemmän sitä niin kuin piirtämistä jopa siinä mielessä, että kun se reagoi siihen katsojaan vielä, niin se teoksen katsoja piirtää sitä teostaan. Tavallaan se katsoo sitä, vaikka siinä on niin kuin piirretty etukäteen sitä kaavaa, että millä kaavalla sitä piirtää, niin se on kuitenkin moninkin kokemus sille, joka sitä katsoo. Se vaikuttaa siihen, että ne värit, jotka siinä näkyy ja se tapa, millä se käyttäytyy siihen, niin tulee esiin siinä piirroksena, että se on se algoritmi, on se sivellin, joka niin kuin todella sopivasti oli jo niin kuin Markun puheessa ennen kuin tapahtumaan. Sitten ollaan niin kuin yhdessä sekoitettu näitä ajatuksia niin kuin kolmestaan. Kun ollaan huomattu, että niin kuin samoissa ajatuksissa paljon liikuttu, että ne algoritmit esiintyy monilla tapaa. Oli niitä niin kuin virallisesti olemassa tai ei, niin paljon algoritmista käyttäytymistä. Ja että tämä ei lopu tähän. Tämä on vain yksi askel tässä. Se oli lupaus eikä uhka. Tämä on vielä gallerian puolesta ihan pari sanaa. Ensinnäkin tänään on ollut tosi mielenkiintoinen, kun mä oon seurannut teidän ripustusta. Ihan kun mä olisin jossain teatterissa, elokuvissa, tai se oli todella mielenkiintoista, täällä laulu kaipui. Ja mä toivotan teille lahjakkaille taiteilijoille onnea ja menestystä. Ja tietysti teille kaikille
tervetuloa. Ja nyt teillä on oiva tilaisuus. Tänään, jos tulee ostopäätös, myönnämme 20% alennusta teoksista. Että tervetuloa ja onneksi olkoon teille. Kiitos. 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 Jos joku ostaa tämän työn.